Mikähän mahtaisi olla tällä hetkellä nopeiten kasvava kalastusmuoto Suomessa? Mä melkein uskaltaisin väittää, että me puhutaan silloin ahvenen kalastuksesta ja ahvenen kalastuksesta nimenomaan kovavieheillä. Happuja, lippapersauksia, ihan perinteisiä lippoja ja muita lippavieheitä, bladebaittejä ja monia muita samankaltaisia vieheitä. Ja tähän voidaan laskea tähän kategoriaan mukaan myös popperit eli erilaiset pintavieheet. Eli todella laaja skaala erilaisia vieheitä. Miksi se on sitten niin suosittua? No siihen on varmasti monia syitä. A, se on valtava hauskaa. Sitä harrastetaan B, hyvissä olosuhteissa pääsääntöisesti lämpimien vesien aikaan, ja se ei vaadi mitään ihmeitä. Me voidaan tehdä sitä rannoilta, mökkilaitureilta, me voidaan tehdä sitä soutuveneistä, isommista kalastusveneistä. Se ei vaadi mitään hirvittäviä alkupanostuksia. Ja esimerkiksi elektroniikka, joka on kehittyvä trendi, valtavan nopeasti kasvava ja tuonut mukanaan uusia kalastusmuotoja, niin tässä kalastusmuodossa sillä elektroniikalla ei ole juurikaan merkitystä. Tässä kalastusmuodossa kalat haetaan heittämällä, omalla käsialalla, ja siihen löytyy valtavasti uutta kokeiltavaa, koko ajan erilaisia tekniikoita ja vieheitä ja muita, mitä voidaan testata tässä samassa kalastusmuodossa. Eli aivan superhieno homma. Mutta hei, me ollaan nyt siimakoulussa. Me ei puhuta nyt kalastustekniikoista. Me ollaan puhuttu matalan veden ahvenen kalastuksesta vaikka kuinka paljon, mutta puhutaan nyt hieman siimoista tässä kalastusmuodossa. Tässä kalastusmuodossa se on tosi helppoa valita se siima. Tärkeimmät asiat on 1 hankauskesto, 2 hankauskesto, 3 heittopituus. Sen siiman ei siis tarvitse leikata hyvin vettä, sen ei tarvitse olla kaikkein hiljaisin, sen ei tarvitse olla notkein, mutta sen pitää heittää sitä meidän viehettä kauas, koska me ei päästä aina välttämättä sillä veneellä riittävän lähelle niitä kivikoita, eli me joudutaan heittämään kauempaa. Myös siksi ne pidemmät vavat on tullut tähän, koska ne on pidempi heittoisia. Me saavutetaan ne kalapaikat kauempaa. Ja sitten se, kun me heitetään pitkiä heittoja ja kelataan nopeasti, niin siinä matkalla tapahtuu paljon asioita. Se siima menee monista erilaisista väleistä, se ottaa kontaktia ja muuta, niin tästä syystä sillä hankauskestolla on oikeasti todella iso rooli. Meillä ei ole tässä pöydällä tänään kovinkaan montaa siimaa. Tässä on yksi siima oikeastaan, mitä itse olen käyttänyt tässä kalastusmuodossa niin pitkään kuin olen näitä kaloja kalastanut tällä tekniikoilla. Eli ihan perus Berklin Fajolainen. Tämä siima on muuttunut siitä, mitä se oli siellä vuosituhannen alkupuolella, semmoinen littee fuusiosiima, todella kova. Sehän oli aivan super hankauskestoltaan, tämä on kehittynyt, tästä on tullut pyöreämpi, mutta tässä edelleen on se vanha, tuttu, erittäin kova pinta. Ja tästä löytyy ne 2 olennaisinta väriä, mitä itse tykkään tässä kalastusmuodossa käyttää, eli fluorikeltainen ja valkoinen, mitkä näkyy hienosti. Joku saattaa olla sitä mieltä, että se on jäykkä ja tosissaan nimenomaan vapareen kanssa äänekäs. Mutta kun vastapuolella me saadaan sitten se, että se kotiuttaa niitä vieheitä sieltä paljon varmemmin kuin pehmeät supersiimat. Eli jos mietitään, että tässä meillä on Fajolainen siimana, jolla on kalastettu nyt 2 eri kautena todella paljon, niin tämä on edelleenkin tämä naru lähes identtisen näköinen siihen, mitä se oli silloin, kun se tuolle kelalle puolattiin. Ja se kertoo just nimenomaan sen, että se ei kulu. Ja kun se on kova pintainen, niin se ei myöskään likaannu yhtä lailla. Toiseksi mä nostin ton uuden Berkley Forwardin pöydälle, koska se on yhtä lailla Fajolainen kanssa fuusiosiima. Tarkoittaa sitä, että se ei ole punottu, vaan ne kuidut menee samansuuntaisesti siimassa kaikki. Fajolainessa ne menee kohti suoraan joka ikinen kuitu, Forwardissa ne on vähän niin kuin spiraalina, mutta ne menee siitä huolimatta suoraan, mikä tekee sille siimalle hankauskestoa. Siitä en uskalla vielä niin hirveästi puhua, kun se on aivan uusi tuote, mutta sitä testataan nyt tosi paljon tässä hommassa, koska on aivan super pitkä heittoinen siima. Ja syksyn mertsarikalastuksessa se vakuutti, eli uskon vahvasti, että siitä on myös tähänkin hommaan.
Mutta siitä huolimatta, jos yhtä narua pitäisi tähän matalan ahvenen kovaviehekalastukseen suositella, niin ihan klassinen Fajolaini on siihen ihan superhyvä siima. Mutta se täytyy korostaa, että edes mikään superkova kuitusiima ei kestä sitä kivikkoa ilman sitä fluorokarbon peruketta. Eli edellisessä jaksossa, kun puhuttiin niistä jiki- ja ahvenenkalastusperukkeista, niin käykää sieltä väijymässä vinkit sen siiman jatkoksi ennen viehettä. Mutta tässä kalastuksessa kalastus tapahtuu pääsääntöisesti valosana aikana, ehkä jonkun verran aamuhämärissä, ehkä vähän iltahämärissä. Tässä kalastuksessa siiman näkyminen on ihan yhtä tärkeää kuin kaikissa muissakin. Tässä tulee helposti tuulipusseja, kun heitetään pitkiä heittoja tuulessa, niin sen takia mä valitsisin aivan ehdottomasti värin, joka näkyy hyvin. Tiedän, että on monia eri koulukuntia, mutta edelleenkin ne 2 väriä, valkoinen ja fluorikeltainen, on oivat valinnat, jos siima täytyy näkyä. Mutta tiedän, että jotkut tykkää oransseista, toiset käyttää monivärisiimoja, on erilaisia vaihtoehtoja, mutta noilla 2 ei kummallakaan mene pieleen. Sitten se paksuus. Minkä paksusta kuitusiimaa tähän hommaan pitäisi valita? Jos siellä jikikalastuksessa oli se case 0,10, eli kun puhuttiin jikikalastussiimoista, niin 0,10 on hyvä yleispaksuus jikikalastukseen. Niin tässä hommassa en laittaisi Puolalle niin ohutta siimaa. Ottaisin siitä pykälä eteenpäin. 0,12 on erinomainen vaihtoehto, kun heitetään kevyitä kovavieheitä. Jos pysytään viehepainoissa 10 grammaa ja alle, niin 0,12 on hyvä. Sitten jos heitetään raskaampia kovavieheitä, esimerkiksi 18 grammasia, 16 grammasia, eli isoja vaappuja, kookkaita bladebaittejä, kookkaita spinteilejä, kookkaita lippavieheitä yleensäkin, niin siinä vaiheessa valitsisin jopa 0,15 millisen kuitusiiman. Eli vielä astetta järeemmän, koska kun me kalastetaan matalaa, niin siitä on oikeastaan ainoastaan haittana se, että mitä paksumpi siima, sitä enemmän tulee tuulipussia. Mutta jos me halutaan heittää matalikoita tehokkaasti, niin aika usein me pyritään ainakin heittämään niitä myötätuuleen, että saadaan tosi pitkiä heittoja. Niin tästä syystä se siima voi olla vähän paksumpaa. Mutta sitten pitää katsoa myös se, että se kela ei ole semmoinen matalapuolainen superkela, koska semmoinen puola, mihin menee esimerkiksi 0,08 tai 0,10, se just nippanappa 100 metriä plus 100 metriä. Niin jos me vaihdetaan 0,15 siima, niin sitten on suositeltava oikeasti käyttää kookkaampia keloja. Tuossa on 2,5 tonninen kela, se on oiva peli matalan kalastukseen. Ja siihen mahtuu sitä 0,15 siimaa riittävästi. Eli ottaa huomioon muutamia asioita siinä. Me tiedetään se, että valtaosa kalastajista heittää sillä samalla setillä. Sekä jigit että kovavieheet. Ei ole erikseen toista settiä. Niin kun puolaatte seuraavan kerran siihen settiin uuden siiman, niin ottakaa se siima se puoli edellä, mitä teette enemmän. Jos jigaatte enemmän, niin 0,10. Jos tykkäätte heittää matalassa jigiä kautta kovavieheitä enemmän, niin sitten se 0,12 siihen puolalle. Eikä tarvitse kokea huonoa omaa tuntoa, ettei ole molempia omia välineitä. Sitten jos into kasvaa, nälkä kasvaa, niin sitten voi investoida omat vehkeet tähän touhuun. Ja kun tämä kalastusmuoto meillä kehittyy koko aika, niin mä nostan nyt vielä yhden semmoisen spesiaalikoukun tässä esiin. Paljon on puhuttu muutamien ahvenspesialistien kanssa, jotka käyttää todella paljon semmoisia jerkkityyppisiä. Haukijerkki, eli tehdään siksakkia käsialalla vieheille. Eli käytetään tämmöisiä walk the dog jerk-tyyppisiä vieheitä myös ahvenelle. 9-senttisiä, 11-senttisiä, vähän pienempiä, mutta silti aika isoja ahvenvieheitä. Niin pari kaveria on sanonut mulle ihan suoraan, että ne on lopettanut kuitusiimojen käytön tässä kalastusmuodossa. Ne on siirtynyt käyttämään vähän jämäkämpiä vehkeitä, millä ne saa vietyä sen uiton perille, eli terävästi uitettua sen vieheen juuri haluamallaan tavalla, ja siirtynyt käyttämään fluorosiimoja. Fluorosiildi, eli fluorokarbon pintainen, monofiiliytiminen siima, on aivan supermielenkiintoinen tuote. Täysin näkymätön,
Pikkasen joustava, voidaan käyttää astetta järeempiä vehkeitä ja on kuulemma tulokset ollut aika lailla merkittäviä ne erot, mitä on ollut esimerkiksi käytettäessä fluorosiimaa versus kuitusiimaa joissain tietyissä tilanteissa. Varsinkin silloin, kun kala on ollut arempaa, niin on onnistunut kaverit saamaan 9 kalaa 10 fluorosiimoilla. Ja monta kertaa se ero korostuu nimenomaan sillä tavalla, että siellä veneessä on samaan aikaan eri kavereita. Toiset heittää kuitusiimoilla ja toiset fluorosiimoilla, niin välillä näillä saavutetaan huippuetu. Mutta en lähtisi välttämättä käyttämään minkään spinteilisiimana tai bladebaitisiimana, ei. Vaan se on nimenomaan siihen spesiaalikalastusmuotoon, niille walk the dog -vieheille, jollekin popperin tyylisille välineille. Ton tyylinen siima, todella mielenkiintoinen kokeiltava. Ensi kesänä kokeillaan ja tullaan aivan varmasti kertomaan asiasta lisää. Ja sitten vielä se, että kun siellä matalassa tuppaa olemaan niitä hauenvesseleitä, niin muistakaa käyttää sellaisissa paikoissa, missä on sit poikkeuksellisen paljon haukea, niin se fluorakarbonin sijaan sitten ihan kunnon puruperukemateriaalia. Ro 49 ohuesta teräsvajerista solmimalla peruke, niin pysyy ne vieheet siellä siiman päässä. Ei ole viehetappioita, ei ole myöskään kalatappioita siinä, että on tuommoiset vieheet kurkuissa, että saadaan ne hauetkin sieltä kotiin ja irrotettua, jos ei niitä ruokakalaksi haluta. Mutta tämä on niin hieno kalastusmuoto, että jos ette ole kokeilleet, niin nyt vaan kevääksi kunnon siimat puolalle omaan settiin, sen jälkeen järvelle, kun vedet lämpenee ja sitten ei muuta kuin nautitaan. Aivan superhommaa. Eikä lopu muuten kokeiltava kesken. Uutta tulee koko aika. Kireitä siimaa.